Moro vaan ja tervetuloa seuraamaan kevyttä sprinttitreeniä Espanjan leirillä. Eli tää kartan nimi on Crevillente vai Crevillent tai jotain vastaavaa. Ja tää kartta tehtiin vissiin enemmän tai vähemmän meidän leirin takia. Eli meidän coachi Lahtisen Atte oli bongannut tämän maaston ja ajatellut, että pitäisikö tehdä itse kartta. Ja sitten oli kuitenkin joku paikallinen kaveri tehnyt tämän. Eli ykkösväli, tommonen aika simppeli. Periaatteessa 2 vaihtoehtoa, mutta tämä mun valinta oli varmaan selkeästi parempi, kun vältti noita portaita. Oikeastaan vältti kaikki portaat. Sitten kakkosellekin aika simppeli väli. Kuitenkin lyhyt väli, niin ei ehdi tylsistymään ja ei ehdi ihan hirveästi lukemaan seuraavia välejä siinä. Mutta 3 olikin sitten vähän haastavampi reitinvalintaväli. Sen verran ehdin kuitenkin tuossa lukemaan sitä, että oli ainakin rastilta lähtösuunta selkeä. Tässä vähän hidastui vauhti, kun oli yllättävän jyrkkä mäki. Mutta alku oli ihan selvä, että sen tuun menemään tuolta oikealta. Sitten loppua mietin tosi pitkään. Tässäkin kohtaa mietin vielä sitä. Ja vaihtoehtonahan on mennyt tuolta oikealta, mistä tuun menemään. Tai sitten tuolta vasemmalta yläkautta. Ja sieltä olisi välttänyt noi portaat. Ja no, mä nyt lähdin tonne oikealle ihan viime hetkellä. Ja se kyllä kaduttaa. Se oli varmasti huonompi valinta. Meitä ei kovin montaa ollut tätä reeniä tekemässä, mutta jonkin verran pystyi joitain välejä liveloksista vertailemaan, että mikä oli paras, niin kyllä mä tällä välillä hävisin tällä valinnalla. Ainakin Ahoniemen Santeri taisi mennä tuolta yläkautta ja olisiko ollut jonkin verran nopeampi. No mutta sitten tässä kohtaa mä jo pystyin katsomaan, että seuraavalla välillä ainakin alku tullaan takaisin tätä samaa reittiä. Ja siinä ehtii sitten tarkemmin katsoa välin loppua. Mutta nyt vaan rastiotto tarkasti tuolta ja takaisin samalle kadulle. Tällä välillä olikin sitten vähän vaihtoehto, että yksi olisi ollut mennä tätä isoa tietä tosi pitkälle ja tuolta vähän takakautta rastille. Mutta mä lähdin tästä vähän suoremmalle vaihtoehdolle. Ajattelin, että se olisi pikkasen lyhyempi ja tää taisi ollakin ihan hyvä valinta, ellei sitten Santerilla tullut jotain virhettä tuolla kiertävällä. Eli tässä nyt kun on tää purppuravärinen ratapainatus, niin pitää katsoa noita purppuravärisiä kiellettyjä, että sit kun tuossa radan lopussa on punainen painatus, niin silloin on voimassa nuo punaiset kielletyt. Nämä ovat tällaisia hyviä kikkoja, mitä pystyy tekemään treeneistä vähän mielenkiintoisempia ja haastavempia. Tuo ei tietenkään kisassa toimi, kun sillä pitäisi olla oikeastikin jotkut aidat. Mutta joo, tää suora valinta tämmönen aika intensiivistä suunnistusta koko ajan. Käännöstä aika paljon. Mutta sitten kuitenkin ihan sujuvasti sain ton toteutettua ja nämä portaat näkyy tuolta kaukaa. No vitosellekin oli sitten periaatteessa vain yksi lähtösuunta tästä rastilta. Sitten vaihtoehdot tuli tuolla välin loppupuolella. Mutta tässä kohtaa mä ajattelin, että varmaan kannattaa mennä tuolta vasemmalta ja välttää noi portaat. Ja eiköhän toi ollut ihan hyvä valinta. Ja nyt huomasin, että joo, seuraavakin väli on aika selkeä. Mutta sitten sen jälkeen onkin vähän reitinvalintaa tarjolla. Sieltä löytyi lippukin ja sitten tässä kuitenkin tulikin yllättävää syliin se 7-väli, vaikka oli jo kattonut, että siellä olisi semmoinen tulossa. Tässä
tuli pikkasen kiire tehdä valintaa. Mä kyllä ajattelin, että lähtisi tuolta ihan vasemmalta kiertämään ympäri. Mutta lähdin sitten kuitenkin suoremmalle reitille portaisiin ja tästä mulla ei ole faktaa, että kumpi oli nopeampi. Sitä ei millään mittauksilla pysty tästä päättelemään, että se pitäisi olla jonkun juossut sieltä, että se oikeasti tietäisi. Ja mielellään useammankin tyypin samantasoisia suunnistajia. Mutta joo, sitten tämmöiset kohdat, missä on näitä taloja, joissa on pyöreitä kulmia ja tällaisia, niin on välillä vähän haastavia paikkoja lukea rataa eteenpäin, kun täytyy pysyä kartallakin, mutta seuraava väli oli onneksi aika selkeä. Ties heti, että ties hyvissä ajoin, että pitää jatkaa vaan rastilta suoraan ja sieltä sitten noihin pikkuportaisiin. Ja 9 oli tosi selkeä. Siinä ei ollut oikeastaan mitään reitin valintaa. Niin tässä pystyy hyvin keskittyä siihen, että löytää tuolta noin portaat ja ne näkyykin. Erottukin hyvin, oli aika leveät portaat, ei ollut sellaiset pienet tai että olisi ollut muuten vaan piilossa. Nyt keskityin tähän rastiin siihen asti, kun lippu näkyy. Sitten kun lippu näkyy, niin sitten aloin miettiä 10 väliä. Ja siinä olikin ihan hyvää reitinvalintaa tarjolla. Mutta meillä oli ollut täällä aiemmin jo yksi treeni, knockout-vetoja oli ollut, niin siellä oli ollut pikkasen samantyyppistä väliä ja muistelin, että tommonen aika kaukaa kiertäväkin valinta oli ihan hyvä. Ei tietenkään ihan samanlaista väliä ollut, mutta tuli vaan jotenkin semmoinen hyvä fiilis tosta kaukaa vasemmalta menevästä reitistä. Lähdin sitten sinne. Eiköhän se ihan hyvä ollut. Tosi selkeä ja vauhikas. Sitten tässä kohtaa piti alkaa valmistautua kartan kääntöön, niin käänsin sitten kartan tossa hyvissä ajoin ja siinä oli sitten aikaa miettiä seuraavaa väliä aika hyvin. Ja homma oli siihen aika selkeä tässä kohtaa, kun rastilta käännyin. Eli tuossa piti arpoa sitten, että meneekö tuolta oikealta ja käy tuolla nousemassa ja laskemassa noin pikkuportaat vai meneekö tätä samaa reittiä, mistä tuliikin, niin lähdin sitten tänne samalle reitille, mistä tuliinkin. En muista, oliko tuossa jotain matkaeroja ja mihin suuntaan, mutta ei tuossa kummallakaan valinnalla olisi ihan hirveästi varmaan hävinnyt. Ja tässä kohtaa piti alkaa suunnittelemaan valintaa 12. Se oli tommonen vähän pidempi väli taas. Mut sinnekin löytyi sit kuitenkin tollanen aika suoraviivainen reitinvalinta tuolta noita isoja teitä ja loppuu sitten noi portaat alas. Eli tässä oli aika selkeätä toteutusta. Tämmönen vähän pitempi pätkä. Tässä välillä ei ollut oikein sellaisiakaan kohtia, missä pystyisi eksymään. En nyt muista ihan tarkalleen, että missä kohtaa aloin miettiä reitinvalintaa 13, mutta en ainakaan vielä täällä asti, kun se on ollut tosiaan tavoitteena, että keskittyisi vähän enemmän olemaan hetkessä näissä sprinteissä. Ja saisi sitä kautta pidettyä vähän parempaa matkavauhtia. Varmaan tossa kohtaa aloin sit suunnittelemaan sitä 13 reitin valintaa.
Ja voin jo paljastaa, että otin huonon valinnan, mutta en varmasti olisi ottanut yhtään sen parempaa, vaikka olisin pidemmän aikaa tuijotellut sitä väliä. Koska tämä oli kuitenkin sillä aika selkeä väli, selkeät 2 vaihtoehtoa. Ei se auta vaikka kuinka pitkää tuijottaa. Lähdin tuolta oikealta takakautta portaita ja hävisin sillä tosi paljon tolle vasemmalle reitille. Tuolta vasemmalta olisi välttänyt kaikki portaat, kun olisi mennyt takakautta rastille. Mutta välillä tulee huonojakin valintoja. Sitten tässä olisi ollut hyvä, jos olisi tajunnut vähän lukea jo ehkä pikkasen pidemmällekin tuota rataa, koska tuossa olisi ollut tosi hyviä aikaa. Ja seuraavat välit on tuollaista aika hektistä. 14 taisi olla kuitenkin niinku suht selkeät sävelet. Mutta sitten siitä eteenpäin, niin varmaan, en tiedä näkyykö kameralla, mutta tämä koko pätkä 13-16, niin mulla oli tosi epävarma olo koko ajan, että miten päin mulla on kartta kädessä ja mihin suuntaan tässä pitää juosta. Että oli jotenkin niin omituinen alue, tosi hyvä alue tähän sprinttisuunnistukseen, mutta myös haastava. No tosta sitten löytyi hyvin noin portaat 14 ja ei ollut vieläkään oikein selvää, että mitä kautta me 15. Päätin oikeastaan tässä vasta noustessa. Niin kuin näkyy, niin vauhti hidastui kyllä tossa ja sitten tein vasta lopullisen päätöksen, että vasemmalle mä lähden. Ei sillä varmaan hirveästi olisi ollut väliä, että kumman valinnan ottaa, mutta toikin olisi pitänyt pystyä tekemään sujuvammin. Ei se tässä kevyessä vauhissa niin haittaa, jos vähän menee myöhäiseksi noi päätökset, mutta sitten kisavauhissa se kyllä näkyy heti kellossa aika armottomasti. No, tässä taas oli kyllä pikkasen pihalla sitten. No, rasti löytyi ihan hyvin, mutta rastilta lähtiessä oli jotenkin ihan sekaisin, että miten päin tässä ollaan. No sen mä kuitenkin tiesin, että voin mennä tuonne samaan suuntaan, mistä tulinkin. Ja sitten välin loppu, niin olisi ehkä pitänyt mennä tuolta oikealta. Mä en tiedä, miksi mä lähdin tuonne vasemmalle. Ei se välttämättä olisi kovin paha ollut, paitsi mä ajattelin, että mun pitää kiertää tommonen aitaus, missä on piha-aluetta keskellä. Sitten mä tässä katsoin, että missä se aitaus on. No eihän siellä ole mitään aitausta. Sitten mä tajusin, että joo, että toi aitaus onkin talo. Että mä olin ihan oikeassa paikassa, mutta joo, Lenni kuittasi sieltä aika pahasti. Ja sitten mulla oli vielä tässä semmonenkin, että en mä mennyt tota rastilippua nähdä. Mä jotenkin ajattelin mennä tuohon talon sisäkulmaan, mutta lippu olikin tossa. Ja koska mä olin ollut ihan pihalla tuolla, niin eihän mulla ollut mitään valmista reitinvalintaa seuraavalle välille, joka vielä sattui olemaan tommonen pitkä väli, missä oli haastavat reitinvalinnat. Niin otin sit vaan nopea tuolta tollasen. Näin jonkun reitin ja lähdin sinne. Ei ole tietoa, että oliko hyvä vai huono valinta, mutta no ainakin löytyy joku valinta. Ei toi varmaan mikään ihan katastrofikaan ole. Tuolta olisi voinut mennä vasemmaltakin, mutta joo, ei ole tosiaan faktaa nyt lyöä, että kumpi olisi ollut parempi. Tämä maasto alkoi tässä vaiheessa olemaan jo kohtuu tuttu, kun oli se knockout-treeni ollut ja tuolla alueella oltiin pyöritty tässäkin treenissä jo aiemmin. Niin pystyi sillai pitämään
osittain senkin takia tätä hommaa aika sujuvana. Tässä kohtaa piti olla tarkkana, että löytää oikein käännöksen vasemmalle. Ja no sieltähän se tulikin, se oli ensimmäinen käännös, joka oli tarjolla. Ja sitten vaan tonne, mä muistin knockout-treenistä ton seuraavan paikan, missä on toi tuplamuuri, jotka pitää pujotella alas. Että tässä ei sillä ihan hirveästi tarvinnut karttaa lukea. Taidettiin mennä, no ainakin kerran, ehkä parikin kertaa knockoutissa tästä. En niin hyvin muista, kun ei oikein ehtinyt karttaa lukemaan siinä, kun oli vähän se jojoon päässä niin sanotusti. Mutta joo, sitten tässä oli tiedossa, että portaiden jälkeen vasemmalle ja siellä on lippu. Mutta en ollut seuraavaa väliä niin paljon kattonut etukäteen, mutta se oli onneksi tollainen helppo, niin se ehti tässä katsoa, että joo, että ei se ole kuin samaa tietä vaan takaisin ja ei mitään sen kummempaa. Ja tässä vaiheessa näkyy tuolla kamerassakin, niin luin valintaa 19. Ja mä en oikeastaan edes harkinnut siinä vasenta reitin valintaa, että heti tiesi, että lähden oikealle. Ja mä veikkaan, että se oli ihan oikea valinta. Siinä meinasin törmätä Lenniin. Mä tiesin, että se tulee sieltä. Silti meinasin törmätä. Onneksi molemmat juoksi hiljaa. Ja sitten tonne 19 oli aika selkeät sävelet, kun oli tää sama tuttu paikka, mistä on pari kertaa jo menty. En tiedä mitä luin tuossa kartasta. Ei niinku mitään syytä lukea karttaa tuossa kohtaa. Koska tuossa olisi just tässä kohti ehtinyt lukemaan 20 väliinkin ihan helposti. Ja edelleen luen karttaa. En vaan pysty käsittämään, että mitä siellä oli niin mielenkiintoista. Koska toi 20kin, niin mä muistelisin, että mä aika nopeasti keksin sen reitin valinnan. No sit vähän vauhtia alamäkeä. Ja tosta kohta käännös vasempaan. No sieltä taas yksi kolari. Tumppi teki vähän reippaampaa treeniä, niin onneksi se ei juostu ihan niin kuin suoraan kohti. Se olisi voinut vähän sattua ainakin mua, kun mulla oli hitaampi vauhti. Joo, vaarallinen laji. Meitä oli joku 5 tuolla treenaamassa ja 2 meinasin törmätä. No tossa sitten, kun oli törmäyksestä toipunut, niin kattelin vielä reitinvalintaa 2.1. Ja se oli aika selkeä, että oli taas tommonen vähän samantyyppinen kuin 10 väli, että pystyi menee tuolta niin kuin vasemman kautta kiertää tätä tollaista vähän nenän tyyppistä. Kun tuolla ottaa korkeuskäyrää kuitenkin tuolla oikealla valinnalla, niin vasemmalta pystyy ne välttämään. Toi oli sitten selkeä homma maaliin asti, että aukion reunaa vaan tuossa mennessä mutka mennä vähän pitkäksi. Sitten takaisin reitille ja siellä olikin Atte jotain viittomassa, että tuolta löytyy maali. Siinä on kova luotto meikäläisen taitoihin, kun täytyy opastaa tollain. Sieltä maaliin. Se reeni meni ihan, no ei mennyt kovin hyvin, mutta tuli pahat tehtyä. Kiitos kun katsoitte video.